Hei! Turun Nuorella teatterilla on tänä vuonna kesäteatteriesitys Pikkuprinssi, joka on tosiaan Taiteentalon pihalla. Eli tästä kirjastolta käännytään melko lailla heti vasemmalle ja kävelään suoraan niin kauan, että tulee vastaan kirjastosilta. Ja sitten kun ollaan kirjastosillalla, niin sitten ylitetään se. Ihaillaan Aurajokea ja otetaan maamerkiksi toi Abo-Aventus-museo, jonka kylttien kohdalta käännytään sitten vasemmalle. Ja tästä jatketaan sitten suoraan niin kauan, että vastaan tulee kyltti, jossa lukee Taiteentalo 1 minuutti. Ja siinä on nuoli oikealle, joten seurataan sitä kylttiä sitten. Eli tosiaan nyt saavuttiin kyltin kohdalle, jossa lukee Taiteentalo 1 minuutti ja nuoli oikealle. Mennään siitä ja hyvä muistaa myös tämä Nunnankatu, koska Taiteentalon osoite on Nunnankatu 4. Kyltin jälkeen kävellään eteenpäin ja seuraavaksi pitäisi tulla semmonen vastaan kuin Café Elefanten. Ei mennä siitä, mennään sen ohi. Seuraavasta sitten mennään Taiteentalon pihalle, eli seuraavasta portista sisään. Tästä näin. Tässä on Tuomiokirkkotorin bussipysäkki, josta on matkaa Taiteentalolle noin 300 metriä, eli ei ole pitkä matka. Tosiaan Pikkuprinssin esitykset ovat 4.6.–26.6. Nähdäänhän silloin Taiteentalolla Nunnankatu 4.